tieteellistä. Ei silleen saa Kyllä hienoa. Sitten kyllä on kuvaa, mutta en tiedä, että niillä on kuvaa. Silleen, että mitä tosiaan sitä biologiaa kerrotaan, niin siinä lähinnä. Ja sitten kun syy kapsista on vaikeaa. Mä oon kyllä lukenut kaikki kurssit, mutta se on sen verran vaikeaa. Joo, sitä ihan silleen pitäisi. Se on ihan Niin, eikö sulle mene eka sinne? se olisi tosi hienoa päästä. Mutta ei tietenkään. Toinen vaihtoehto on sit se, että mä menen lukemaan fysioterapiaa nyt sitten ainakin vuodeksi. No aivan sit se. Ja saan jopa lukea sen ihan loppuun asti. Ja sitten siinä välillä pystyy kans kuitenkin, kun se ei kuitenkaan niin silleen tavallaan semmonen. Pitäisikö meidän näyttää? Tai siis onhan sekin vaativa kuitenkin, siis aina kaikki opiskelua. Kyllä, Nyt pystyy kuitenkin sit siinä yrittää uudestaan sinne eläinlääkiseen. Kyllä. Se on hienot sun. No, kaikkea pitää yrittää. Kyllä. Mulla ei tiedä kovaa. Toi meni ihan yhtään. Se on siis sinne, että kun ilmoittautuu, siis tuhansiin, siis 68 aloituspaikkaa. Tai silleen, mutta sitten sinne tulee puolet niistä, jotka on ilmoittautunut sinne kokeeseen asti. Ja tiedätkö, niistä siis niinku pelkään melkein 50% eikä ottaa kokeen. Sitten osa on tietenkin semmosia, että joo, niin siis nimenomaan. Siis siellä on kyllä sikapalveluja, jotka oikeesti pyrkii. Onks tää just se, mistä siitä saa tehdä? Se on aina vähän huono tosiaan, ketkä ilmoittautuu sinne kokeeseen, että siis oikeesti suurin osa niistä ei edes niinku tosissaan, mutta siellä on tosi paljon niitä, ketkä oikeesti patee. Toinen vaihtoehto sit lähtee Viroon opiskelemaan. Sitten kotikieltä. Tai se on sit jotain aikaa. Joo, siis se on silleen, että siellä ei ole paljon. Lähdetään muoppikaaleja. Minkä perusteella ne sitten maksaa. Joo, siis se maksaa. Olisiko ne ollut koulua, joskus 6-8 tonnia kuukausi. Siis se maksut. Onhan se niinku silleen. Ei niin. On halvempaa. Siis jotenkin se on vasta ainoa kielten mun vahvuuksia. Mulla ei ole, tai siis mun edellinen ranskalainen, niillä oli mökki Virossa. Olisin mäkin voinut mennä sen kielipeskuntilta. Tai siis tunnen niin paljon virolaisia, että jos on varmaan saanut hankittua mun virolaisen kieltä. Että jos olisi oikeesti lähtenyt. Se on just se kieli vähän. Se on niinku sisään koko ajan älyssä valtaa. Siis kyllä se tarttuu ja siis kun en mä niinku tyhmä oo, mutta siis mulla ei vaan siis kieli, mikä ei ole älyttömän. Ei vaan oo mun mahdollinen töitä, että mä esimerkiksi se on niinku näin hyvä englannista tällä hetkellä. Ja siis Ruotsissa niin mulla oli jokaisen kurssin 4 vuotta, niin siis ei ole sujunut. Että se on aivan eri asia, että sitten oikeesti opiskelee sitä. Totta kai se sattuu vähän eri tavalla.